Morjesta. Se olisi sunnuntai ja alkaa nytten viikon kesäloma. Pakkasin tuossa retkeilyvarusteet tuon pyörän kyytiin ja nyt lähdetään tuonne Karkkilaan ja eli Hämeenlinnasta Karkkilaan ja Karkkilassa jossain ollaan yksi yö ja siitä pyöräillään sitten tuonne Lopelle Räyskälään. Ja siellä ollaan toinen yö ja sieltä sitten sieltä himaa. Tervetuloa vaan tälle retkelle. Niin, haluaisit tulla vähän juttelemaan. Mä en vaan vitti sinne tulla kyllä. Niin. Siinä on lehmi. Täällä alkaa ilma jo lämpenee. Pakko ottaa toi fliisikin pois äsken. Että aamulla oli vähän viileä, mutta nyt on ihan hieno ilma. Joo, poro, lehmät. Jatkan matkaa. Tuossa vähän matkan päässä on sellainen kahvila kuin Lättis. Mennään katsoa, saadaanko sieltä vähän jotain ruokaa. Joo, se näytti sellaista ihan kahvilalta, että sä et saada kunnon ruokaa saada, niin mä ajelen nyt tuonne Karkkilaan ja katon jonkun ruokapaikan sieltä. Nyt on sitten kebabit syöty ja olo parani huomattavasti, kun sai vähän syötävä. Mä katson tossa mikä Högforstin. Mitähän sä lausutaan? Minä. Mä laitan vaikka tohon tekstiä näytölle. Niin siellä on Högforstin ruukit. Mennään katsoa minkälainen paikka se on. Just vähän matkan päässä. Karkkilan koskireitit. Aika makea paikka, kyllä sanoo kyllä. Ei ole ennen, siis en mä ennen täällä edes käynyt täällä Karkkilassa. En mä edes tiennyt, että täällä on nää hienoja paikkoja. Nyt tulla kyllä joskus vaikka lasten kanssa tän taas kiertelee. On makea näköinen toi koski. Aha, mä jatkan tonne vähän. Mä katson mitä tuot löytyy.
Historia. Hökforsin vanha. 899 asti toiminut kotitarvikkeissa. Tukkiränneistä kuvia. Joo, tuolla Pitkäkoske laavulla, missä mun piti yöpyä, niin siellä on sen verran porukkaa, että en viitti mennä häiritteen. Ei tässä ympäristössä oikein ole hirveästi hyviä telttapaikkoja. Tämä tässä vähän pyöritä aika kosteen näköistä tai kosteen olosta maata tästä ympäriltä. Että tuossa 5 kilsan päässä on yksi toinen paikka, että mennään katsoa se, että siellä olisi vähän rauhallisempaa. Muuten tää on ihan hieno paikka ja tuossa näytti olevan äsken noita kalastajiakin pari tuossa pyörivä. Kysyinkin, että onko tullut mitään, niin ei ole kuulemma tullut. Sellaista. Mä jatkan matkaa sinne toiseen paikkaan. Plan B onnistu. Tää onkin ihan rauhallinen paikka. Täällä ei ole porukkaa. Tää on tän saman joen rannassa. Ja täällä menee ympäri. Ympäriinsä. Kiva joku. Hyvä telttapaikka nyt saada vaan. Aurinko tänne ei kyllä paljon paista. Se on vähän tällainen varjosa paikka. Mutta tämmönen. Maijalan koski. Laavu. On puitakin ja siinä on laavu ja tulipaikka. Mutta mä en tarvitse tuolla laavussa nukkua, mä nukun teltassa. Nyt löydän täältä. Ainakai hyvä telttapaikka olisi tuolla. Että tänne olisi hieno tulla joku kerta kyllä kalasta. Kyllä vaan selvitellä, että tää saa kalastaa ilman ihan tuolla valtion kortilla. Ei tarvitse mitään erikseen. Tämmönen. Paikka tämä. Ihan jees. Ja täällä yön ole. Mä oon tossa nytte
purkaa tavaroita tuosta pyörän kyydistä ja pystytään sen teltta. Nyt on teltta pystyssä ja kello on varmaan 11:30 kohta ja nyt täytyy laittaa untemaille. Tuo ilta menikin tuossa hyvin, kun tänne tuli yksi sellainen mies ja ihan mukava kaveri ja sen kanssa höpeteltiin niitä näitä. Tuli tuohon perhokalastaan ja lähti just äsken vielä tuonne heittelemään. Eipä tässä tule kuvattua tässä illalla. Huomenna taas jatketaan matkaa. Nähdään aamulla.